Tulit sä taas pelastaa tilanteen vai? Faija, nyt tää menee jo liian pitkälle. Kalle! Hullu on lukinut mut tänne! Nyt sä teet kerrankin niin kuin mä sanon. Ei oikeesti, Faija. Pysy siinä. Nyt loppu. Ja mulle jumalauta sanotaan, että mee hoitoon. Eikä mussa on muuta vikaa kuin se, että mä haluan puolustaa mun perhettä. Se on mun velvollisuus. Tajuutko? Säkin istut siinä niin kuin joku puunukke ja halveksit isäs. Eiks niin? Mitä siellä tapahtuu? Täällä tapahtuu nyt sitä, että tää perhe laitetaan kuriin ja järjestykseen. Sä oot ihan kuin vemmu. Se kaappas sun kioskia ja nyt sä pidät täällä omia lapsias panttivankina. Siis vertaat sä mua johonkin sekopää rikolliseen No pistä vai? toi typerä halko pois. Niin kuin mä oon sunkin eteen raatanut. Painanut pitkää päivää ja tässä on kiitos. Ei kun tässä. Tää perhe hajoo käsiin. No kai tää nyt hajoo, kun te ette tottele mua enää yhtään. Siinä on typerä lelus. Mitä sä aiot tehdä sillä? Vähän kasvattaa meitä vai? No, et sä uskalla. Eihän meissä kahdessa ole mitään muuta kuin vikaa, ainakaan mussa. Ensin mä oon liian nössö ja nyt mä oon yhtäkkiä liian macho. Mitä mä tällä mailalla teen? Mitä teet? No lyöt meitä tietenkin. Kyllä sä sen osaat. Anna mennä tohon noin vaan. Kalle, hei. Jos et sä heti tähän hätään keksi mitään syytä, niin pitäis mun vähän jeesaa sua. Mitä jos mä kerron sulle jotain, mitä mä oon salannut koko ikäni? Sun kiittämätön poikas on saastainen homo. Mitä? Mä olen homo. Nyt rauhoitutaan. Mitä sä äsken sanoit? Että mä oon homo. Älä pelleile mun kanssa. Mä olen H-O-M-O, homo. Nyt rauhoitutte molemmat. Nyt puhutaan, eikä tapella. Ja sun suuresti ihailemas Valtteri on ihan samaa maata. Mut sehän on naimisissa. Se on pelkkää kulissia. Miten niin? Se vaimo on lesbo. Valehtelet. Haluatko tietää, missä mä käyn iltasi? Käyn sellaisissa rafloissa, missä on pelkästään miehiä. Ja ne ei ole tosiaan mitään tikkaporukoita. Mä en usko sua. Paras opetella uskomaan. Mä oon homo enkä muuks muutu.